varmi ei aueta. Ai, ai. Mä jähti siihen jäähän ja sisarini, kun näki sen musta 2 vuotta suurempi sisarini, hän aina kertoi, että se niin kuin nousi tältä vähän. Ja sitten äiti ja sisarini näkivät sen. Ja sitten lähempää rantaa, kun tuossa Saksalla, ei kun, no, tuo tanskalainen ja se palo sinne. Ja se tuotiin meidän saunan eteeseen, niin se on tätä pitkä. Ja myöhän kyskittyi kaikki lapset. Niin. Alkoi kesäsota. Niin, talvisodan jälkeen. Kuoliko Kosola siihen? Kosola, totta kai. Joo. Ja kun sisarni kävi emäntäkoulun Lapualla, en ole saanut tietää, että hän on Ruokolahdelta, kutsuttiin sinne Kosolaa kertomaan sitä. Hän sai kertoa, kuinka se koneessa ei osunut, kun näki äiti kanssa ikkunan keittiön ikkunasta. Ja sitten se hyppäsi sieltä koneesta. Se on niin lähellä rantaa. Juuri. Ja sitten tuota... Tarvitsen.